Minä olen Leino Eero, tieluiskalla toimin kartoittajana. Olemme täällä Helsingin Pitäjän kirkon hautausmaan laajennustyömaalla. Tähän taakseni on tehty kokonaan uusi hautausmaa-alue, noin 1,5 hehtaaria, mikä sitten on tehty salaojat ja viemäröinnit. Sitten nämä kaikki pintarakenteet ja muut on vaan sinne tehty. Muistomerkkejä on tullut. Olen tullut tieluiskalle alun perin töihin tonne hallille asentajaksi jo 2008, mutta sitten on ajautunut tänne maanrakennuspuolelle ja olin välissä muutaman vuoden ajamassa kasettiautoa toisessa firmassa, mutta sitten 2018 tulin tieluiskalle taas töihin maanrakennushenkilöksi ja siinä sitten 2021 niin tuli puheeksi, kun olin miettinyt, että mittaushommat olisi tuntunut mielenkiintoiselta, niin ehdotin, että olisiko mahdollisuutta kouluttautua kartoittajaksi. Sitten niin tieluiskalta oltiin siihen hyötyväisiä, että tämmöinen koulutus voidaan järjestää ja mä kävin sen kartoittajakoulun oppisopimuksella tieluiskalla ja valmistuin nyt 23 kesällä sitten ja olen siitä toiminut sitten kartoittajana tieluiskalla. Kartoittajana niin mun työpäivään kuuluu työmaalla tehtäviä mittauksia, kartoituksia, mitä siellä ollaan tehty, putkilinjat ja kaikki mitä maa sisään rakennetaan, niin täytyy tarkkaan kartoittaa ylös ja dokumentoida. Ja sitten suunnitelmien tulkintaa ja merkitsemistä työmaalla sitten työtä varten. No nythän kun mä olen valmistunut vasta tänä kesänä tähän mun työhöni, niin siinähän tiettyjä haasteita sitten uusia tulee aina vastaan ja niiden selvittäminen ja tässä kehittyminen on sitä palkitsevaa osaa sitten. Tieluskalta on tarjottu minulle hyvät eväät kasvaa ja kehittyä tässä työssä. Rock and roll ja hyvä meininki.